Moro! Moro! Lähetkö me nyt käymään siinä kaupassa? Sulla on tuota kolmas silmä ilmestynyt. Huomaatko sen noin selvästi? No huomaa! No, mä kyllä koin yks päivä ton ego-kuoleman, tiedätkö? Mikä? Ja nyt mun kolmas silmä on auennut. En minä ja nyt. Mä oon ihan uudella tavalla, tiedätkö, silleen henkisesti herännyt tähän elämään. Tää? Välitänkö mä sitten ihan uutta energiaa? Tunnet sä jotenkin muutoksen mun aurassa? Aika mielenkiintoista. Lähdetään käymään siellä kaupassa. Mä selitän lisää äijälle matkalla. Minä meinannut eko... Se on aika pelottava tila. Okei. Hei, ennen kuin kuvataan tää video, niin mä haluan vaan sanoa, että mulla ei oo ihan noi työturvavakuutukset kunnossa. Okei. Niin, jos täällä räjähtää jotain, niin... No. Mikä täällä mukaan räjähtäisi? Ei meillä riitä tuotantoarvo, mikä räjähtäisi. En minä tiedä, mikähän täällä saattaisi räjähtää. Ootko sä huonolla tuulella sit tänään? Sitäkö sä yrität sanoa? En minä sitä meinannu! Sä oot se tarpeeksi iso aamupalan tänään. Onko sulla verensokeri alhaalla? Sinä oot varmaan syönyt jotain rasvasta aamupalaa. Jotain, joka ei oo niinku hyvää iholle. Säkin varmaan harjaut laittaa vähän tää puuteria, niin... on naama vähän tasaisemman näköinen videolla. En mä tarvi. Mullahan on naama tosi hyvässä kunnossa tänään. No, kato nyt oikeesti. Mä ihan hehku, eikö hehkukki? Mä oon rasvanut tosi hyvin mun naama. Eikö hyvin rasvatun näköinen naama? Ei oo hyvin rasvasen. Siis ei hyvin rasvasen näköinen, hyvin rasvatun näköinen. No entäs laittaa sille sun haamolle vaikka kun peruukki päähän? Mut, enkö mä näyttele ihteeni niin? Eikö se ois vähän outo, että mulla olisi peruukki kuin sulla ei? Hetkinen. Mitä mulla on naamassa? Vihdoin sä huomasit. Siis en hennannu sanoa äijälle, mutta kyllä mä vähän mietin, että... Onko mulla hammastahnaa poskessa tossa? Ja etkä sanonut mitään. Okei, elikkä mä sanon tän repliikin niinku tohon. Sä se ole tuossa olevina, noniin. Joo, käännä hartiota vähän tonne. Käännä hartiota vähän. Joo, niinku... Mut sä oot tossa. Okei. Hartiota vähän. Elikkä tälle. Vielä vähän. Vielä käännä hartiota vähän. Mut eiks tää vähän outo, kun sä kuitenkin seisit olevinaan tossa? Minä en tiedä, onko se hammastahnaa tai olisiko se jotain mätää, joka olisi pursunut jostain. Mätää? No, no nyt on. Mut eiks mä oon nytten niinku selkä kameraa kohti? Ei täs nyt paljon huonoa. Pitäis mun silti kääntää pää täällä? Ei. Mistä siellä mätää ois? Niin. En mä p***tti. Elikkä sano tonne nyt se. Noni. Mitä sä petee nyt? Jes, se oli hyvä. Eikö yes, pitäis kuitenkin vähän saa kasvua ja messiä, että ollut. Vähän näyttely saatte sitten. Ei, tää on nyt vähän erilaista toteuttaa. Tuo on tosi nolo, meidän pitää ottaa uudestaan tän koko homma. Meidän pitää ottaa tää uudestaan. Mut ei siinä kestänyt Vetään koko paska alusta. No. Pitäisikö ottaa vielä close-up kuitenkin sille naamasta, että ei, jos ei, sitä... Ei. Joo, okei. Okay. Mun mielestä tää materiaali näyttää ihan hyvältä kyllä, että... Kyllä tästä varmaan ihan hauska, mun pläräyksen saa aikaa. Vähän ehkä saattaa jää lyhyen tuntuiseksi, vai mitä luulet? Okei, mun on pakko sanoa, sulla on p***un iso finni ohassa! Noni. Mä luulin, että sä et huomaisi. Tuota ei voi olla huomaamatta äijä. Onks se niin paha? On. Ai on. Ei helvetti. Näyttääkö sinulla puskis Voldemort ohasta läpi? No, mä yritin kato eilen puristaa mustapää ja se ei sit puhennut niin. Jos minä nyt sitten kuitenkin käyn nopeasti puristaa tän tuossa vessassa ja kuvataan sit vaikka koko paska uusiksi. Hei, odota! Saanko mä kahtoo, kun sä puristat sen? Siis mitä? Mä oon aina unelmoin siitä, että tulis tuommonen finni ja pääs puristaa sen. Nyt mä voin elää mun unelmia sun kautta! No, kai mä sen voin tässä. Yes! Puristaa. Yes! Tää on kyllä vittu outoa, mut... No, mä oon valmis. Anna tulla. No, tästä lähtee. Vittu mitä siistiä! Elääkö tuo tirskuu tänne päin? Mikä tirskuu? No. Anteeksi, mä vähän tuohduin, anteeksi. Saatto sylkeä vähän lentää. No toivottavasti se oli sylkeä.